B. Edellisessä sähköautoilun myytit ykkösosassa saatiin Energiateollisuus ry:n asiantuntija Tuukka Heikkilältä vastauksia seuraaviin kysymyksiin. Onko sähköautoilu vain rikkaiden hupia? Tarvitaanko lisää ydinvoimaa, jos Suomeen tulee 700 000 sähköautoa? Paljonko Suomen sähkön tuotannosta on hiilineutraalia? Ja pääseekö sähköautolla Lappiin? Jos tämä jäi näkemättä, niin ykkösosan löydät oheisesta linkistä. Mikäli sulla on mielessä joku sähköautoiluun liittyvä kysymys, niin laita tuohon alle kommenttikenttään, niin vastaillaan niihin mahdollisessa kolmososassa. Nyt jatketaan Tuukan kanssa myyttien perkausta. Kyllähän tämä nyt tämä sähköverkko pitää ainakin rakentaa uusiksi, eihän se kestä tällaisia kuormituksia. Tämä on usein kuultu väite ja se on pakko sanoa, että varmasti tulee joitakin yksittäisiä tapauksia, että missä sitä joudutaan vahvistamaan, mutta yhtä lailla sitä sähköverkkoa vahvistetaan silloin, kun tulee vaikka uusi omakotitaloalue tai jonnekin asennetaan noita sähkökiukaita, näin, niin joskus sitä vaan sitten pitää vahvistaa, mutta ei mitään niin kuin isompaa remonttia ei ole näköpiirissä. No. Ja tähän nimenomaan vaikuttaa se, että jos me saadaan ne autot latautumaan yöaikaan pääosin näin, niin sillä vältetään sitten niitä verkkoinvestointeja, pidetään sähkön hinta matalemmalla tasolla. Joo. Sitten oli tällainen väite, että sähköauton akut ei kestä 10 vuottakaan. Tämäkin on usein kuultu ja oikeastaan tämä saatto pitää paikkaansa tuossa viime vuosikymmenen alussa, että silloin annettiin noille sähköautojen akuille 5 vuoden takuita, mutta nyt ne on pidentynyt ja nyt taitaa ennätys olla toi Toyotan täyssähköinen pakettiauto, mille annetaan 15 vuoden ja miljoonan kilometrin takuu. No se on niin, jo aika luotettava. Nyt. Se on heiltä tietenkin julkisuutta sillä hakee näin, mutta kyllä mä luulen, että ne on siinä laskenut, että ei heidän kyllä niitä akkuja tarvitse siinä aikana vaihtaa. Että tietenkin osa akuista menee joskus välillä rikki, mutta ne voidaan korjata ihan siinä, missä muutkin osat. Joo. Että oikeastaan ne sähköauteen akut, mitkä on niin kuin kokonaisuudessaan vaihdettu takuuseen, niin iso syy sille, miksi ne vaihdetaan kokonaan, on se, että vaikka Suomessa ei ole niin kuin sitä osaamista korjata niitä akkuja, niiden sisuskaluja. Ja toinen syy on sitten se, että ne valmistajat haluaa ne sinne niin kuin itselleen tutkittavaksi, että mikä siellä meni pieleen, niin. Että ne voi tehdä sitten niistä parempia. Mutta niissä ei ole mitään sellaista, että minkä takia se koko akku olisi heti käyttökelvoton, joo, jos se hajoaa. Että sähkötekniikka ei nyt kuitenkaan loppupeleissä ole mitään rakettitiedettä. Joo. Paljon meillä on sellaisia uskomuksia sähköautojen akkuihin liittyen, mitkä on oikeasti 10 vuotta vanhaa tietoa. Joo. Ja se jotenkin menee hirveän hitaasti se tieto perille, että miten paljon ne akut on kehittynyt tässä viimeisen, joo, 10 vuoden aikana. Sitten oli tällainen väite, että sähköautoilijat on viherpöhköjä. Oot sä viherpöhkö? Kyllä pakko sanoa, että kyllä siinä on niin kuin vihreitäkin arvoja taustalla, mutta on siinä sitten paljon tätä muutakin, että itse nyt on sähkötekniikasta aina ollut kiinnostunut. Mä oon sähkötekniikan diplomi-insinööri, niin senkin puolesta sähköautot on ollut aina sydäntä lähellä näin. Ja sitten tietenkin sähköautojen se ajettavuus on vaan niin älyttömän paljon parempi. Ja en tiedä, lasketaanko sitä sitten viherpöhköilyksi, mutta kyllä mulle merkitsee aika paljon sekin, että sieltä ei tule niitä pakokaasuja. Ja se on oikeastaan sellainen, sanoisin, Suomen sokea piste, että Suomessa ei ole oikeastaan tahoa, kuka pitäisi yllä keskustelua siitä, että miten paljon niin kuin sairauksia ja kuolemia noi pakokaasut aiheuttaa. Aivan. Että monessa muussa maassa on paljon äänekkäämpiä tahoja. Ja tämä on oikeastaan sellainen asia, että mihin mä toivoisin, että Suomessa kiinnittäisiin enemmän huomiota, koska ne pakokaasut aiheuttaa niitä haittoja nimenomaan talviolosuhteissa, kun ne pakokaasujen puhdistuslaitteistot, ne ei toimi vaikkapa kylmäkäynnistyksen yhteydessä. Joo.
siinä on niin paljon hyviä puolia, mitkä aika usein unohtuu, kun sit vaan keskitytään siihen johonkin yksittäiseen huonoon puoleen, mikä nyt on vaikka tietenkin latausnopeus, että jotkut reissut nyt vaan kestää pidemmän aikaa sen latauksen vuoksi. Mutta sitten taas pitäisi puhua yhtä lailla myös niistä hyvistä puolista. Ja yksi aika tärkeä asia, mitä tämä niinku korona on oikeastaan vähän rajoittanut, on se, että ihmisten pitäisi saada itse kokea se sähköauto. Joo, mä oon ihan huomannut saman, että kun laittaa jonkun sähköautoskeptikon ratin taakse, niin se hyvin äkkiä sitä alkaakin muuttuu se ääni kellossa. Ja tässä on ollut jopa muutama sellainen tapaus, että sitten pari kuukautta myöhemmin niin on ostanut sen sähköauton. Kyllä, olen myös kuullut näitä tapauksia omassakin lähipiirissä näin, niin kyllä on näkynyt se asenteen muutos, että kun se ei olekaan enää sellainen vieras asia, vaan näkee, että nämähän oikeasti toimii ja ei tässä ole mitään. Nyt sitten yksi väite on myöskin se, että no odotas vaan, kun kaikilla on sähköauto, niin sitten sähköhinta nousee. Mun mielestä on vähän ihmeellistä väittää, että kun jonkun kulutus kasvaa, niin se hyödykkeen hinta nousisi. Mä väitän, että kun sitä kulutetaan enemmän, niin se hinta päinvastoin laskee. Joo. Ja tää perustuu muun muassa siihen, että sähköverkon kustannukset on pääosin kiinteitä. Ne ei riipu siis siitä, paljonko kuluttaa sähköä. Niin tää on pikemminkin, sähköautot mahdollistaa sen, että me käytetään sitä sähköverkkoa tehokkaammin. Koska meillä on kaikkialla, joka ikisessä kotitaloudessa on yöaikaan vapaata kapasiteettia siinä sähköliittymässä. Niin jos me saadaan se hyödynnettyä sähköautoon näin, niin me ei tarvitse tehdä mitään vahvistuksia tai lisäinvestointeja sähköverkkoon sen takia. Joo. No mites sitten, jos asuukin kerrostalossa, niin sitten monet sanoo, että ei pärjää sähköautolla, kun ei pysty joka yö lataamaan sen. Joo, se on tietenkin aika haastava paikka, että no suoraan sanottuna kyllä se vähän pioneerihenkeä vaatii, että jos ei ole kotilatausmahdollisuutta, mutta se riippuu myös jonkun verran siitä autosta ja myös, että missä asut. En mä ehkä voi suositella vaikka Rovaniemellä asuvaa yrittäen elämistä ilman kotilatausta, mutta itse olen ajanut 4 vuotta täyssähköautolla ilman kotilatausta täällä pääkaupunkiseudulla näin ja ihan kohtuu hyvin se onnistui, mutta kyllä sähköautoilun idea perustuu just siihen, että se kotilataus on, koska sitten ei meistä ylimääräistä aikaa ja vaivaa sille siihen latailuun. Joo, se on ehdottomasti se yksi etu, ettei tarvi lähteä tankkaamaan, vaan se latautuu silloin, kun sä nukut tai teet jotain muuta hyödyllistä. Mitäs mieltä sä oot sitten vetyautoista? Onko niissä tulevaisuus? Kannattaako jäädä odottamaan vetyautoja? Mä sanoisin, että ei missään nimessä. Että se mitä harvemmin kuulee noissa vetyautopuheenvuoroissa on se tosiasia, että vetyauto painaa enemmän kuin akkusähköauto. Ja ei se lisäpaino, että mistä salaatilehdistä on tehty. Että kyllä siellä on yhtä lailla metalleja ja sun muita, mitä käytetään sitten siihen vetyautoon. Ja sitten pitää muistaa se, että vety on ainakin 2,5 kertaa energiatehottomampaa kuin sähkön suorakäyttö akkuun. Niin, eli siinä joudutaan niin kuin muuttamaan ensin sähkö vedyksi ja sitten vety taas sähköksi, niin jokaisessa muunnoksessa menee hukkaan jotain. Juuri näin. Tämä on se juttu, että sähköauton kun ostat, niin meillähän on kaikilla kotona jo sähköt valmiina. Kyllä. Ei siihen tarvita välttämättä mitään muuta. Niin tämä on se juttu, mitä myöskin harvoin tiedostetaan, että meillä tosiaan sähköverkot on jo vedetty koko Suomeen, niin suurin osa siitä, mitä tarvitaan sähköauton lataukseen, niin se on jo olemassa. Joo. Ja mä oon kuullut jostain, että yksi vetytankkausasema maksaa 1 000 000.
Joo, yleensä puhutaan miljoonista. Joo. Ja niissäkin on sitäkään ei usein mainita, että niissä on niinku rajallinen se tankkauskapasiteetti. Eli siihen voi vain tietty määrä autoja tunnissa tankata, koska niissä nämä vedyn paineistuslaitteistot, ne tarvii omaa aikansa toimiakseen. Suurkiitos Tuukalle sähköautoilun myyttien perkaamisesta. Mikäli sulle jäi vielä joku sähköautoiluun liittyvä kysymys, niin laita tuon alle kommenttikenttään, niin vastaillaan Tuukan kanssa mahdollisessa kolmososassa niihin. Kiitos kun katsoit. Pistä kanava tilaukseen, mielenkiintoisia sähköautovideoita on tulossa tieteen ja viihteen nimissä.